Late, Jokerit on tämän viikon virroilla. Kerro vähän, millainen paikka tämä on ollut, miten se on palvellut tarkoitusta? Hyvä paikka, siis kaikki urheiluun liittyvät olosuhteet on olemassa ja itse asiassa aika rauhallinen paikka ja saadaan keskittyä itse asiaan, että hyvä toimiva halli, erittäin hyvälaatuinen jää, kaikki urheilukentät tuossa takana, punttisalit muut löytyy, meillä on koko liikuntatalo, urheilutalo käytössä, koko jäähalli käytössä ja ketään muuta, että hienoa, että Virrat ja Kiekkokarhu niin jäädyttiin tämän 2 viikkoa aikaisemmin meitä varten, että jos tullaan tänne leirille, niin he hoitaa kyllä hommat ja tarvii sanoa, että majoitukset ja ruokailut Marttisissa, niin kaikki on toiminut, että ei tässä ole niinku mitään negatiivista sanaa, päinvastoin pelkkää positiivista. Hienoa on, että tietenkin tämä on mulle vähän tuttua, kun tästä Pirkanmaalta on kotoisin ja joskus täällä itse asiassa varmaan on pelannutkin. Luulin aikaisemmin, että en ole, mutta sitten kun tuli hallin piha ja näin tuon laskettelukeskuksen tuossa, niin sitten muistin, että ehkä täällä jokunen peli on tullut pelattuakin. Että hieno paikka ja hyvät kelitkin ollut vielä, niin hauska reenat. Panu mies kaiken takana täällä paikan päällä Virroilla. Kerro vähän, mitä kaikkea te olette tehnyt etukäteen, valmistellut tätä Jokereiden leiriä? No etukäteen ollaan siis niinku oikeastaan tehty jäät tänne, yleensä täällä on syyskuun alussa vasta jäät, niin nyt täällä on kuukautta aikaisemmin ja vähän katsottu paikkoja kuntoon ja siinäpä se, ei mitään ihmeempiä. Mitä tämä merkkaa, että tämmöinen joukkue tulee tänne viikossa reenaamaan? Kyllähän tämä merkkaa tosi paljon, että tänään täällä oli noita meidän junnuja katsomassa, niin ne saa sitä hyvän semmoisen alun kauteen, intoa täynnä ja merkkaa muutenkin paikkunnat tosi paljon, että saadaan tänne Jokerit Helsingistä, niin hieno juttu. Päivät on ollut työntäyteisiä. Kerro vähän, mitä kaikkea täällä on tehty, mitä kaikkea haetaan. No fyysisesti jätkät on kyllä tosi kovilla, että niinku 2 harjoitusta päivässä mennään jo toista viikkoa ja sen niinku näkee, että kyllä me niinku tiedostetaan, että tämä pre-season niin se kestää sen 5 viikkoa ja sen jälkeen ruvetaan pelaamaan joka toinen päivä, että 42 peliä ennen joulua, niin nyt on pakko niinku puristaa ja tehdä sitä fyysistä suorituskykyä ylös ja saada tietenkin hyvä tatsi tuohon jäähän ja ennen kaikkea saada peli sille tasolle, että pystytään aloittamaan sarjaa. Mutta jätkät tietää sen ja hyvin on kyllä tarvii niinku nostaa hattua jätkille, että kyllä semmoinen, niin kuin he on henkisesti läsnä noissa harjoituksissa ja saa tosi paljon puristettua ja aika paljon on tuotu tämmöistä kamppailua ja kilpailullisuutta ja kovat panokset aina reineissäkin peleissä, niin mä uskon, että se on myös niin kuin motivoinut jätkiä ja meno on näyttänyt tosi hyvältä. Vähän paikakirjana ehkä, mutta sitähän tämä on, että kova ollaan menty ja se oli tarkoituskin ja hyvä meno jäällä kyllä, että kamppaillaan paljon ja tietenkin kauden aikana tulee paljon pelejä lyhyen aikaan, niin siihen tässä valmistaudutaan. Millaisen virinän on taistinut porukasta nyt, kun on ihan tosissaan ruvettu hommia? No joo, kyllä meillä on aika paljon näitä kilpailuja ollut sekä tässä urheilukentällä ja tuolla jäällä, että kyllä se niinku, tietenkin toi kilpaileminen ja kilpailujuttu on niinku vahvistanut tätä ryhmää varmaan ja sitä varmaan jatkossakin tehdään. Et sitä on aika paljon ollut nyt ja kyllä mä ainakin sitä tykännyt, että saa vähän vääntää jätkien kanssa ja siellä tulee mukavia taisteluita, niin se luo myös yhteishenkeä. Olette kaikki kuitenkin vielä keskenään ne väleissä? No joo, siis ainakin tuo niin kuin kopissa, että ehkä näillä urheilukentillä ja tuo kaukalossa vähän väännetään tosissaan mutta kavereita tässä muuten on. Pelillisesti, millaisia juttuja tässä ensimmäisten viikkojen aikana on ajettu tavallaan sisään ja mitä vielä on edessä? No varmaan niin kuin pelillisesti, että semmoinen niin kuin pelaamisen ja voittamisen vimma niin kuin näkyy, että semmoinen kilpailullisuus, mitä me yritetään tuonne harjoituksiinkin tuoda ja aika paljon enemmän kamppailupelaamista ja semmoista niin kuin luonteen lujuutta, että miten se näkyisi pelissä, niin totta kai pelistä on käyty tämmöisiä kamppailu 50-50 kiekkoja. Puhutaan paljon vastaiskupelaamisesta, hyvästä puolustusalueen puolustuspelaamisesta. Näitä asioita niin on kerrattu, kun on ollut aikaa, että käydään läpi. Ja sitten tietenkin mennään ensi viikolla vähän enemmän tehokkuuteen, eli ylivoima-alivoimapelaamiseen ja pala kerrallaan mennään. Mutta ennen kaikkea niin ne tavat ja ne minimit, että mitä pitää löytyä joka päivä, kun mennään harjoittelemaan niin fyysiseen harjoitukseen kuin jääharjoitukseen, niin jätkät on niin niihin niin kasvamassa ja niin kuin sanoin, niin on ollut kyllä jämäkkää toimintaa. Tänään oli avoimet jäät, täällä pääsi paikalliset seuraamaan treenejä. Miltä se tuntui nähdä harjoituksissa vähän yleisöä katsomassa? No onhan se, ja voi kuvitella, että on 7000 asukasta ja vajaa 100 junioria, ja ne pääsee kattoon, kun Suomen ykkösjoukkue tulee harjoittelemaan heidän niin kuin halliin, niin onhan se mahtavaa, että niin kuin moni sanota, uskomaton tempo, ja kun 5kin syöttöä menee putkeen lapaan, että se on kiva nähdä, mutta just sen takia, niin kuin täälläkin paikallinen kiekkokarhut, niin että he saisivat täällä harrastaa, ja
se on varmasti niin kuin esikuvilla kaikki niin kuin menee eteenpäin. Ja on todella tärkeä, että se voi niin kuin, se antaa ihan varmaan virtaa tuonne pitkälle syksyyn, että täällä illat pimenee ja tulee marraskuun, niin täällä ei niin kuin kumminkaan virrat on sen kummoinen paikka, ettei hirveästi porukkaa näy, niin täällä on pimeetä ja välillä vähän masentaakin, niin kyllä tätä myötä jaksaa kyllä pitkällä ihan varmasti. Virtain kiekkokarhut tekee hyvää työtä ja upea, että me saadaan olla täällä ja pystytään vähän nimmareita jakaa ja juttelee paikallisten junioreiden kanssa. Jokerikortti on kausikorttisi. Ensi kauden jokerikortit ovat nyt myynnissä. Varaa parhaat paikat osoitteesta jokerit.com.